Hyvä Mikko, ota ranne hyvin kontrolli. Varo Mikko omia jalkoja sitten. Varo Mikko omia jalkoja sitten. Jalat heti piiloon. Lähde vaan avointa pelaa, jos ei tuu suljetusta. Mikko, tee töitä vaan. Nyt ei oo pisteitä. Saat yhden miinuksella vielä. Ota vaan huukit irti ja sisään, jos ei tuu siitä mitään. Lähde vaan Mikko röyhkeesti ottaa. Just noin, just sinne. Lähet kunnolla. Kunnolla sinne alle. Pyöräytät pään sinne sisäpuolelle. Toiselle puolelle pää. Lähet sinne alle kunnolla. Pyöräytä hartioitte yli. Sinne just. Lähe. Sinne. Varo omaa jalkaa. Just pois.